Moikka kaikki katselijat, minä olen Lauri ja oikein paljon tervetuloa seurailemaan jälleen uutta Lego Harry Potterin läpivelujaksoa. Tähän jaksoon mä en ihan rehellisyyden nimessä jaksanut enää edes katsoa, että mikä jaksonumero on kyseessä, johtuen ihan vaan siitä, että mulla oli taas lievästi sanoen teknisiä vaikeuksia saada tää mun kamera ja kaikki kuvausjutut toimimaan miten pitää, niin mä ajattelin, että nyt kun nää koputtaminen puista pöytään tässä samalla, niin nyt kun tällä hetkellä ainakin vielä kaikki toimii, niin mennään ihan vaan suoraan pidemmittä puheitta pelailemaan. Mutta joo, viime kerralla taidettiin vetää striiminä viime jakso, mikäli en ihan väärin muista, niin Ronille kävi pikkasen huonosti. Tämä Sirius Musta otti hänet koiramuodossa vähän niin kuin käsittelyynsä. Kaverilla meni jalka, ja Harrylle kävi kans hieman kynkkysesti. Nyt me ollaan Hermionin ja Ronin kanssa tultu tänne sairaalaan, ja tämä oli itse asiassa kans tästä Azkabanin vankista hieno kohtaus, nimittäin nyt kävi sillä tavalla, että Hermione on siis saanut jo tämän niin kuin lukuvuoden alussa tämmösen mikä on ajan kääntäjäksi suomennettu, ja se on itse asiassa niinkin yksinkertainen vekotin kuin miltä kuulostaa, eli sillä pystyy palaamaan ajassa taaksepäin, ja me palattiin tähän hetkeen, jossa tää Hagridin lemmikki hiinokka, tai en mä edes tiedä, onko se mikään lemmikki, mutta jos se tää hiinokka kuitenkin, niin meinattiin telottaa. Mä muistan, että siinä itse elokuvassa ja kirjassa tuo Dumbledore tyyliin sanoi Hermionille, että sen pitää palaa justensa tähän hetkeen, koska silloin useampi kuin yksi viaton henki säästyy, ja useammalla viitataan nyt tuohon hiinokkaan, ja sitten tähän Siriukseen, joka olisi muuten, jolle olisi muuten käynyt hyvin kehnosti. Mutta joo, siinä oikeassa elokuvassahan tää kohtaus, siis mä muistan, että tää on pelottanut mua aina ihan järkyttävän paljon. Mun mielestä oli niinku tämmönen niinku kaikki ajalla pelleileminen on jotenkin niinku hyvin ajatuksen tasolla ihan kamalaa, mutta siinä elokuvassa tosi siistiä, mutta tässä Lego-pelissä tietenkin kaikki hymyilee papukaita, en minä tiedä, tuo kyllä näyttää enemmän jotain lohikäärmältä kuin papukailta. Kaikki on niinku, kaikki on iloisia, kalat hyppii ympyrissä ja muuta vastaavaa, ja se on hyvä, mennään sillä tavalla, niin ei tarvitse Lauri melkein 19 kaan säikkyä tästä Lego-pelistä sitten, mutta joo. Mulla oli tänään taas vaihteeksi lukulomaa, mutta tänäänkin oli yllätys. Mullahan nyt siis ei edelleenkään ole oikeasti minkäänlaista koulua enää, että mulla on pelkästään tätä itse opiskelua. Mulla piti tämän päivän lukusuunnitelmaan kuulua äidinkieltä ja historiaa, mutta sitten mä totesin puolilta päivin, kun mä olisi pitänyt vaihtaa äidinkieleen, että mä tekin osaan ne asiat niin hyvin, että mun ei tarvitse mitään muuta kuin lukea jotain siis Ylen uutisia. Mä oon oikeasti niinku uutisia lukemalla opiskellut käytännössä äikkään nyt kaikkea editin, koska sillä mä opin myös kaikkein parhaiten ja semmosia asioita niissä YÖ-kokeissakin testata, että osaako nää äidinkielen lukutaidon kokeessa lukea riittävän tarkasti erilaisia tekstejä, niin mä sitten totesin, että mä en aio käyttää tänään 2 tuntia niin kuin pelkästään lehden lukuun. Mä lueskelen lehtiä nimittäin aika paljon jo muutenkin, niin mä ajattelin, että mun ei tarvi ottaa enää erikseen mitään isompaa aikasessiota siihen, niin mä luin tänään koko päivän historiaa, ja siis oikeasti niin kuin historia on varmaan maailman ihanin oppiaine ikinä. Se on jotenkin niinku semmonen, että aina kun mä luen sitä, niin tulee siis hirveän hyvä fiilis opiskella. Historia on vaan niinku, mä tykkään tosi paljon niistä aiheista, ne on kiehtovia. Ja historia on muutenkin semmoista, että sitten kun sitä niitä historia-aiheita osaa, niin sä pystyt ymmärtämään nykypäivää hyvin. Ja muutenkin siis historiassa on kauhean mielenkiintoisia aiheita. Ja mä luin tänään vielä siis erityisesti mulla oli tänään historiassa niinku alun perin ideana kerta pelkästään antiikin juttuja, mutta sitten tosiaan kun otin vähän lisää aikaa, niin mä rupesin kertaamaan siis myös mä rupesin kertaamaan myös keskiajan juttuja. Ja oikeasti siis niin kuin antiikki ja keskiaika, ja siis ehkä vielä erityisesti antiikki, niin on mun mielestä kaikkein, niin kuin, siis kaikkein kiehtovin historian osa-alue ikinä. Siis antiikin historia on vaan niin kuin vau, sitä on niin upea lukea siinä, niin kuin mulla tulee aina hirveän hyvä fiilis, kun lueskelee antiikin historia juttuja. Tänään oli kyllä niinku poikkeuksesta ihan sama homma, että oli oikein mukava päivä. Ja siis edelleen tää lukuloma on aivan ihanaa siinä mielessä, niinku aivan ihanaa aikaa siinä mielessä tää lukuloma, koska mä saan itse tehdä tän mun lukusuunnitelmalle. Kukaan ei ole sanomassa mulle, että jos musta tuntuu sinä päivänä hyödyllisemmältä oikeasti lukea vaikka koko päivä historiaa, niin kukaan ei ole sanomassa mulle, että joo, nyt sun pitää mennä vaikka terveystiedon oppitunnille, ja se on kyllä niinku oikeasti siis, mikäli menette lukioon, niin suosittelen käymään lukion semmosessa aikataulussa, että te pystytte niinku pitämään lukuloman, koska sehän on
Siis jos käy 3,5 vuoteen esimerkiksi lukion, niin sullahan ei ymmärtääkseni ole varsinaista lukulomaa siinä, ainakaan tässä meidän lukion opetussuunnitelmassa. En yhtään tiedä, miten se nykyisellään menee, mutta tiedän, että kaikilla ei kuitenkaan ei ole lukulomaa, mutta mulla se onneksi on. Tämä on vaan niinku, ai että, parasta niinku aikaa lukiossa tähän mennessä ollut. Mutta joo, nyt tästä Harry Potterista, niin tosiaan nyt me saatiin toi hiinokka pelastettua, ja seuraavaksi meidän pitäisi sitten pelastaa tää Harry ja kumppanit tuolta Lupinin susimuodolta, koska tässä hän kävi semmonen ongelma, mikäli muistatte siitä edellisestä jaksosta, että nyt on tosiaan täyskuu taivaalla, ja tää Lupin opettaja, joka opetti Harrylle muun muassa sen oman suojeluksen toteuttamista tätä loitsua. Expecto Patronum, mä en vieläkään osaa sitä lausua, mutta tätä loitsua kuitenkin opetti, niin tuo kaverihan tosiaan muuttuu aina ihmissudeksi täysikuun aikana, jos se näkee täysikuun, niin Harrylle ja muille meinaa käydä vähän kökkyisesti. Niin tietenkin nyt sitten tässä Lego-pelissä, koska siinä oikeassa elokuvassahan se siis meni sillä tavalla, että tämä Hermione tosiaan siis huhuili niinku susi ääniä, ja se Lupin lähti seuraamaan tätä Hermionea. Ja niin käy tässä itse Lego-pelissäkin, mutta meidän pitää tietenkin tehdä tyyli joku, mikä se on, megafoni vai mikä se on, jolla saa omaa niinku ääntä vahvistettua. Sitä mä ainakin muistelisin, että me lähdetään tässä rakentamaan, niin tää on taas tätä, voi että, perinteistä Lego-pelihuumoria. Mutta joo. Semmoista tosiaan semmoista tänään ja semmoista tässä pelissä. Eli siis on kyllä oikein mainio fiilis kertakaikkisesti. Ja oli kans muuten aamulla pikkusen ihana. Sori muuten kans, kun mun selostus hyppii varmaan taas vähän tästä pelistä niinku siihen, mitä mä oon tänään tehnyt. Mutta älkää antako sen häiritä, ootte varmasti jo siihen tottuneet. Mutta tänään kuitenkin, niin siis oli muuten pikkusen ihana aamulla, kun mullahan tosiaan on siis se lukusuunnitelman mukaan. Mä rupean vasta niinku 9:ltä joka päivä opiskelemaan. Ja oliko pikkusen ihana herää 9:ltä. Kun ei tarvinnut lähteä aamulla tyyliin. Mä olisin muuten joutunut joskus kasimaisi, kun mulla olisi varmaan tänäänkin tietenkin normaalisti alkanut 8:ltä koulu, jos olisin vielä niinku ihan lukiossa opiskelijana. Niin oliko pikkusen ihana, kun ei aamulla 8:n aikaan tarvinnut lähteä jotain -26 asteen pakkaseen polkemaan, koska tänään oli tosiaan semmonen aamulla semmonen -26 astetta. Ja vaikka miten siis paljon niinku pyöräilystä tykkään, niin mä oon niinku legit koko peruskouluaikani vaan pyöräillyt kouluun, pyöräily ja kävellyt. Vähän vaihelle fiiliksen mukaan, mutta pyörällä nyt varsinkin lukio on mennyt niin kuin käytännössä joka päivä. Niin vaikka miten paljon tykkäänkin pyöräilystä, niin silloin kun pakkasta on joku lähemmäs -30 astetta, niin se on aivan hanurista, koska pyörä ei muuten kulje niin kylmässä lämpötilassa. Tai siis se kulkee, jos on pakko, mutta tai niin kuin pakon edessä kyllä pyöräilen -30 asteessa, mutta en todellakaan mieluusti pyöräilisi niin kylmässä. Mutta nyt ei tarvinnut, koska sain vain jäädä kotia, eikä tarvinnut edes vielä heti aloittaa opiskelua. Koska siis mä oon ite niinku semmonen ihminen, että mulla ei varsinaisesti oo mitään ongelmaa niinku ruveta heti aamusta opiskelemaan. Mutta onhan se tietenkin mukavampaa, kun saa niinku herätä rauhassa. Että mua ei oo ikinä mitenkään varsinaisesti niinku ihan erityisen paljon haitannut 8:30 alkavat oppitunnit. Jos oppitunti 8:00 alkaa, niin se on kyllä jo pikkusen liian aikaisin, mutta tiedän, että kaikille ei tosiaankaan semmonen aikainen alkamisaika passaa, mutta mulle ei sinänsä niinku ei oo mitään sitä vastaan, mutta toki jos mä saan päättää, niin mä enemmän aloitan 9:ltä opiskelemaan niinku mä nytkin oon tehnyt. Se on vaan kyllä niinku paljon virkeämpi olo sen jälkeen, kun sanoo tosiaan vaikka aamukahvit juoda rauhassa ja muutenkin vaan just herätä rauhassa, että sun ei vaan tarvi kiirehtiä. Ja se on kyllä mukavaa. Mutta joo, sammakoita on tässä. Mä luulisin, että nämä sammakoit pitää saada tänne lampeen, jossa ei oo vettä. Ja tuossa lammessa ei tietenkään ole vettä sen takia, koska nämä ilkimykset on varastanut sadepilvet ja hänellä ei näytä satavan. Mutta sitä on myös niinku tämmönen mukava pieni yksityiskohta tässä Harry Potter-maailmassa. Voisin ihan hyvin kuvitella, että siinä oikeassa elokuvassakin olisi tyyliin käynyt sillä tavalla, että nuo ilkimykset vaan tulee ja hitto varastaa sadepilvet ja sen takia joku lampi on kuivunut. Tämä on just taas tätä hyvä tapa yhdistää Lego-pelejä ja tätä Harry Potter-maailmaa, koska Harry Potter-maailma on valmiiksi kyllä niinku ihan sekaava paikka. Ja sitten vielä se, että tämä on valmiiksi jo ihan sekaava paikka. Ja just niin kuin Harry Potter-maailma on ainoita paikkoja, jossa tämmöinen voisi teoriassa olla mahdollista. Ja hyvä niin, koska tämä on hauska idea. Täältä kuopasta ei näytä pääsemään vielä ylös, mutta mä luulisin, että sieltä pääsee ylös sillä tavalla, että kasvatetaan tuo liaaniköynnös. Ainakin mun pitäisi nyt, joo, kyllä mä pystyn tätä pitkin hyppimään. Täytyy kyllä sanoa, että tämän vekottimen fysiikat on vähän semmosia, että jos mä oikeasti mukaan pääsin putoamatta tästä justiinsa, niin on kyllä aika hyvin.
vähän nimittäin pelkäsin, että olisin tuosta tipahtanut. Mutta nyt sitten, ja musta muuten tuntuu, että me ei olla edes tekemässä mitään tuota, niinku megafonia, vaan tuo pekotin, jolla me tullaan tuota susiääniä vahvistamaan, niin näyttää epäilyttävän paljon niinku levysoittimelta. Voi että niinku vanhoja vinyylilevyjä pistetään soimaan. Missäpä muuallakaan kuin jossain tylypahkan läheisessä metässä nyt olisi jotain susiääni. Vinyylilevyjä sanotaan tuota vinyylisoittimiksi, koska tuo on sen verran vanhan näköinen vekotin. Mulla ei itsellä ole ikinä vinyylisoitinta ollut, ja sinänsä ei ihmekään, koska mä niinku henkilökohtaisesti kuuntelen muutenkin tosi vähän musiikkia. Mutta siis, noita levyjä oli 2. Mihin ihmeessä, vai olihan niitä 2? Koska, ei tuossa se olisi toinen, niin mä mietinkin, että mihin ihmeeseen se toinen jäi. Mä toivon, että ne kummakki pitää laittaa, ja niin mä ainakin olettaisin, koska olisi se nyt ihan turhaa tehdä tuommoinen hirveän iso työ sen tähän, että saa vaan yhden levyn. Tämä houkutteli kyllä enemmän luurankoja paikalle kuin susia, ei positiivista, jos kuitenkin tosiaan haetaan toinen levy tuolta. Vai onko tämäkin nyt, ei paitsi tuossakin on kyllä luurangon kuva tuossa levyssä. Tästä on nyt sitten parempi saada joku minikitti, kun me tuota roudataan noita levyjä tuonne, koska mä kuitenkin luulen, että tämä on se, joka meidän pitää tehdä. Joo, ne luurangot tuli vaan takaisin, ok. Mutta tässä oli sitten eri Harry Potter-kappale. Mä en tiedä, mistä nuo luurangot tänne ilmestyy, mutta itse pystynkö mä seuraamaan tuota, mihin tuo lähtee juoksemaan. Okei, se vaan häviää ruudulta, no olisi ollut hauska nähdä, että mistä nuo luurangot oikein ilmestyy, mutta joo, me saatiin siitä kuitenkin palaa tätä tupavaakunaa, sepäs mainiota. Otetaan se ilomielin talteen, mutta se ei sitten ilmeisesti ollutkaan tuo CD-soiti, joka meidän piti tehdä. Onko se sittenkin kenties se tuota megafoni, jota mie mietin, koska mulla on semmonen mielikuva. Mä oon kuitenkin tosiaan aiemmin pelannut tämän pelin parinkin otteeseen lävitte, niin mä semmoista tosiaan kovasti muistelisin, että se on tosiaan semmoinen megafoni, joka me tehdään, mutta onhan se paljon mahdollista, että mä muistan asioita väärinkin. Mutta joo, tää on kyllä siis niinku tämmöset niinku metsätasot. Yleensä kaikissa peleissä, jos niinku miljöönä eli tapahtumapaikkana on metsä, ja miljö tarkoittaa hienosti semmoinen tapahtuma-aika ja paikka, mutta kuitenkin jos siis tapahtumapaikkana on metsä, niin täytyy kyllä sanoa, että mun mielestä nää on aina tosi viihtyisiä. Tietenkin semmonen joku yinen kauhean pelottava metsä sopii mainosti jonkin kauhupeleihin, ja kauhupelit nyt ei oo mitään mun niinku, ne ei oo mitään mun numero 1 suosikkipelejä, en oo itse asiassa, en oo varma onko ikinä yhtään kauhupeliksi luokiteltavaa peliä kunnolla edes pelannut. Varmaan mä oon jotain FNAF-peliä joskus kokeillut puhelimella, mutta en oo sen syvemmin niitä koskaan pelannut. Kauhupelit on vähän niinku, mä en oikein siis, kyllä se oli muuten tuo levysoitin, jota meidän piti käyttää, ja nyt tuo tipahti toi levy tuonne järveen. Saa nähdä monta kuin 10 yritystä mulla menee, että mä pääsen pomppimaan näiden tuota, lumpeen lehtiä. Mä oletan, että no esittää lumpeen lehtiä niin niiden yli, mutta joo, kyllä mä oikein mainiosti ensi yrittämällä, tai en päässyt ensi yrittämällä, mutta jo toisella yrityksellä pääsin. Mutta niin, niistä kauhupeleistä vielä sen verran, että ne ei tosiaan kyllä ole koskaan ollut semmonen niinku oma mikään lemppari top 1 suosikkipeligenre. Ihan vaan sen takia, koska mä oon henkilökohtaisesti tosi niinku säikky ihminen, enkä oo ikinä oikein niinku, siis mä en henkilökohtaisesti näin mitään syytä pelottaa itseäni niillä. Koska mä oon oikeesti tosi semmonen, että mä saatan menettää yöunekin pahimmillaan jostain, jos mä pelaisin liikaa jotain kauhupeliä. Siis sen verran mä oon niihin tutustunut, että mä oon monesti kattonut siis jotain läpipeluita. Esimerkiksi näistä tuota Resident Evil-peleistä. Lakko on tehnyt mun mielestä useammankin aikaa. En mä tiedä, onko se tehnyt useammasta niistä. Lakolta mä oon ainakin kattonut siitä uusimmasta Resident Evilista. Oliko se Village? Kyllä, siitä mä katsoin Lakolta kokonaan sen läpipeluista. Mä oon kattonut muutamalta muulta YouTubettajalta. Oon kattonut noita tuota jostain muistakin kauhupeleistä. Mutta ne on niinku, tavallaan mä ymmärrän mikä porukkaa vie, että onhan se hauska katsoa kun toiset säikkyy, mutta mä en itse pystyis siis niinku, en pystyis pelaamaan kauhupelejä. Tai varmaan pystyisi, jos taas olisi pakko, mutta en pelaa mieluusti. Tietenkin niinku semmosessa tilanteessa, jos mulla olisi ollut kaikki valot päällä ja olisi joku kaveri siinä, niin silloin voisin ihan mainiosti, koska silloin ei tarvi olla yksin säikkymässä, mutta just kun monet pelaa kauhupelejä sille, että ollaan yksin pimeässä huoneessa, kuulokkeet täysillä, semmoset kunnon taustamelunvaimennuskuulokkeet, että kuulee pelkästään pelin äänimaailma, niin hyi. On siinäkin kieltämättä oma tunnelmansa, mutta se kyllä on pelottavaa. Joten joo, ei ole ihan meitsin omia.
lempparipelejä. Mutta joo, nyt tosiaan me saatiin, tässä on, siis tää on mun mielestä tosi hyvin rytmitetty tää tuota taso tässä Lego-pelissä. Ja tää kertoo ihan älyttömän hyvin sen niinku tarinan sen suhteen, että mitä nää Harry ja Hermione touhus tässä. Siis mä en itse asiassa muistanut tätä koko tasoa, mikä on sinänsä tosiaan yllättävää, kun mä oon kuitenkin tän pelin pelannut useammasti läpi, mut siis tässä on itse asiassa tosi hyvin tiivistetty se, miten nää tosiaan ensiksi pelasti sen Hiinokan, sitten miten nää tuota pelasti äsken Harryn ja kumppanit siitä aiemmasta pinteestä sen Lupinin tuota tuomalla pois sieltä. Ja nyt sitten miten nää pelastaa Harryn ja Sirius Mustan tuolta. Tää on kyllä siis tosi hieno. Ja sitten mä muistan sen varsinkin siitä elokuvasta, siis se kohtaus, jossa se tuota Harry näkee niinku, no nythän spoilers, Harryhän näkee itsensä ampumassa sen suojeluksen, niin se on siis jotenkin niinku, mä muistan, että ekan kerran kun mä katsoin se Harry Potter ja Azkabanin vankielokuva, niin mä olin ihan törkeän vakuuttunut siitä, ja tämän vakuuttunut on väärä sana, mutta siis vaikuttunut on oikea sana sitä hain. Olin siis ihan älyttömän vaikuttunut siitä, miten se kohtaus oli niinku toteutettu. Ei todellakaan mikään monimutkaisin, mutta siinä oli vaan mun mielestä ihan älyttömän hyvä tunnelma. Tykkäsin tosi paljon siitä. Ja ei, nyt mä ammuin väärän. Mun ei pitänyt ampua tuota Expecto Patronum loitsua vielä. Vaan mun piti just käyttää tätä tuota, mikä tää on nimeltään. Tätä Lumos loitsua, jonka avulla me saadaan tuota asiat palaistua. Vieläkö voi sönkyttää asian hankalammin, mutta joo siis, tää on mun mielestä, tää on kans tää perus Lego-peli juttu, että meidän piti tuota noi ankeuttajat, meidän piti saada niiden huomio kiinnitettyä silleen, että me räjäytettiin joku saakeli jääpallo, tai tuommonen jääpaukku, joka tuossa oli keskellä. Mut sekin oli mun mielestä itse asiassa aika hyvin tehty, koska, tai niinku kekseliästi tehty, koska tuota, Harry Potterissahan on semmonen homma, että ankeuttajat tosiaan tuota, niinku silloin kun ne tulee, niin ne jäädyttää kaiken. Ja ne meidän tosiaan, tai siis, ja ankeuttajathan siinä mielessä tosi niinku kamalia olentoja, että ne niinku, tuota, ne ankeuttajat, tavallaan tuhoaa ihmisen sillä tavalla, että ne antaa semmosen ankeuttajan suudelman, ja eli siis, miten siinä sanottiin siinä Harry Potterissa, että ne tyli imee sielun pois, ja mitä kaikkea, ihan kamalia tyyppejä, onneksi ankeuttajat, hyvä onneksi ankeuttajia ei tosiaankaan oikeasti ole olemassa, koska olisi varmaan maailman kamalimpia asioita. Siis tavallaan joitain fantasia-universumien elementtejä olisi tosi hauskojakin olla olemassa, mutta ankeuttajat ei todellakaan kuulu niihin. Ja joo, lähdetään katsomaan, miten tämä tarina etenee, mutta ei kyllä mennä tässä itse videossa enää yhtään enempää tasoja. Semmoinen yksi taso per video on mun mielestä aina mitä mainioin tahti. Ja joo, nyt on tosiaan semmoinen homma, että tuota Harry pelastettiin, mutta Sirius Mustalle kävi siinä mielessä köynköisesti, että se laitettiin Tylypahkan torniin vankilaan odottamaan, että siis mä en muista, onhan se varmaan siinä itse niinku elokuvassa ja kirjassa selitetty, että minkä takia ne ankeuttajat ei itse asiassa vaan suoraan vieneet tuota Sirjusta, koska se kaveri oli kuitenkin niinku varmaan koko tämän universumin etsintäkuulutetuin henkilö. Mutta mä en tiedä, ei anneta sen häiritä. Lähdetään seuraavassa jaksossa katsomaan, että miten tää Azkabanin vanki päättyy. Pelastuuko Sirius Musta ja joutuuko Harry kenties pinteeseen sen auttamisesta tai jotain. Se jää selvitettäväksi ensi kerralle. Mutta tässä välissä, kiitoksia kovasti, että katselitte tän jakson Lego Harry Potterin läpipeluuta. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa peukkuja pystyyn. Laittakaa kanava tilaukseen. Pistäkää kellokin päälle, niin että vaan missaa mun tulevia videoita ja striimejä. Mutta joo, ei kai tässä sitten muuta. Tulevaisuuteen saakka, me olin Lauri, me nähdään silloin, ja sinne saakka se olisi mun puolesta vaan, että morjens!